Oi, kato, oli niin ikultava kona. Hei, Kani! Kani, onko siellä kaikki kunnossa? Ei enää tänään. Tällä kertaa hän ei ole enää. Turvo! Kiitos, Melan. Missä sinä tänne tulit? Takaovi. Takaovi. Tässä ohikulkiessani tuli mieleeni, olisikohan siitä liikaa vaivaa, jos Lainaisit pikkuriikkisen. Paska! Juuri. Ole sinä hiljaa, saatana! Juuriin. Sillä minulta se näyttää Mutta sinä olet lainannut hunajaa 8 peräpäinalla. Ja sitä paitsi, minulla ei nyt tällä hetkellä ole lainkaan hunajaa. Annut! On. Minulla oli mielessä hieman isompi Sitä vähän pelkäsin. paljon. Turha. Ihan. Ikävä tuottaa pettymys. That's a lot of nuts! Ei ihan. Entäs tautta? Minä oikeastaan. Missä muut? Hän luulee, että minä olen poikas. Miksi sinä sellaista haluat?